bardzo miło. No nie. Laitahan vaan aikaa. Tää on tuo korkki. Tänne korkki, jos... Joo. Katu, näkyy. Miks on laita jäi? No on vähän ylikin, mutta... Joo. Joo, joo. Sitten. Ja vaakka. Tänne on tässä sieltä kaukaa. Näkyy vissiin. Näkyy. Jes. Se piti purkaa. No purappa se. Se on si. Jes. Hyvä. No händy tosi. No ne. Siinä on uusi.